Moikka, mä oon Leo Legi Agencystä ja tänään mä tuun näyttää teille miten meidän automatisoidut chat-agentit toimii. Eli ensinnäkin, sit kun se on valmis, se tulee näkyviin tänne oikeaan alakulmaan. Täältä se suurin piirtein näyttää sitten kun se on valmis. Eli tässä on tämmöiset apukysymykset, mitä asiakas voi itse klikkailla. Tai sitten jos sillä on joku tietty kysymys tai ongelma, missä haluaa tietää vähän enemmän, se voi kirjoittaa se itse tuohon. Mistä meidän tekoälyllä toimiva chat-agentti sitten saa tietoa, on teidän omalta nettisivulta. Se kerää sieltä tietoa ja vastaa teidän asiakkaalle. Me voidaan myös lisätä siihen muita tietokantoja, jos te haluatte jotain tiettyä tekstiä tai informaatiota, jotta se osaa tarkemmin avustaa. Jos se ei löydä oikeaa vastausta, mikä on hyvin harvinaista, niin se sitten kysyy asiakkaan tietoja ja ohjeistaa teitä sitten olemaan ammattilaisen yhteydessä ja sitten kun te saatte sen tiedot, teidän tiimi voi lähettää sille sitten apua. Miksi tämä sitten on hyvä ratkaisu yritykselle, on se, että on 24/7 auki, mitään väliä mikä viikonpäivä tai kellonaika on, tai aina valmis auttaa missä tahansa kysymyksessä tai asiassa teidän asiakkaiden kanssa. Tämä säästää todella paljon aikaa ja resursseja teidän tiimiltä. Te voitte tulla itse katsoa meidän nettisivuilta legiagency.fi, kysyy ja sitten näette miten tämä toimii. Esimerkkinä voidaan kysyä, miksi olisit hyvä yritykselleni. Sitten se alkaa kirjoittaa vastauksen. Me voidaan tehdä siitä teidän kanssa lyhyemmän tai silleen, että se yrittää myydä enemmän tai informoida enemmän. Tällä hetkellä me ollaan tehty silleen, että se yrittää informoida teitä enemmän, että te saatte tietoa, miten tämä meidän juttu toimii. Tehdä se juuri silleen, miten te haluatte. Mitä muuta tämä sitten tekee? Tämä hankkii liidejä, eli asiakkaiden yhteystietoja, mitä te voitte sitten käyttää myynnissä tai kertoa asiakkaille päivityksistä tai mistä ikinä haluttekaan. Miten se toimii? Näkyy seuraavasti. Se kysyy nimeä, se kysyy sähköpostia. Me voidaan myös tehdä silleen, että se kysyy asiakkaan puhelinnumero, mutta tässä se ei ole pakollista. Sitten kun tiedot on syötetty, tulee aika pian näkyviin tänne, niin kuin näette. Ja siinä ne on näkyvissä. Mitä muuta tämä sitten voi tehdä, on varata tapaamisia teidän asiakkaan kanssa. Esimerkiksi jos haluaa varata tapaamisen teidän myyntitiimin kanssa tai kasvotusten tapaamisen tai Google Meet-tapaamisen tai vaikka ensikokeilutreeniohjelmaan tai mitä tahansa. Se onnistuu myös täältä helposti, joten ei tarvii soittaa teille, ei tarvii lähettää viestit. Toimii helposti täältä. Muutama klikkaus, se varaa sen ajan. Ajat voidaan tietenkin itse päättää, että mihin aikaan, mihin tiettyihin päiviin se asiakas ei välttämättä voi varata. Esimerkiksi sunnuntaina voidaan sanoa, että me ollaan suljettu kokonaan tai johonkin tiettyyn kellonaikaan ei onnistu. Tässä näkyy, voidaan valita päivä, sitten kellonaika, sitten laitetaan myös tiedot näkyviin. Sitten voidaan myös laittaa tänne jotain kommenttia. Esimerkiksi nähdään pian. Sitten kun se on varattu, se tulee meille nopeasti näkyviin ja kaikki nämä käyttäjät tulee myös teille käyttöön, että te voitte itsekin nähdä heti kaiken tiedon. Ja tässä tulee kaikki nämä sähköpostit ja nimet ja muut. Voidaan myös laittaa sen puhelinnumeroon, että se on niin kuin varmempaa. Eli siis tämä vastaa teidän asiakkaiden kysymyksiin, tämä hankkii liidejä ja tämä voi varata tapaamisiin. Tämä säästää teiltä paljon aikaa, resursseja ja rahaa. Teidän tarvii alkaa käyttää rahaa mihinkään mainostamiseen, markkinointiin, että saisi sitten asiakastietoja enemmän, että voitte laajentaa teidän asiakaskantaa. Tämä on hyvin skaalattavissa, jos teidän yritys kasvaa, teidän asiakaskanta kasvaa, teillä on enemmän asiakkaita, tämä ei olla pätkiä. Tämä toimii, jos teillä on tuhansia asiakkaita samaan aikaan täällä. Tämä on aina käytettävissä myös yöllä, mihin tahansa kelloaikaa ja sen takia tämä on hyvä vaihtoehto teidän yritykselle. Jos olette kiinnostuneet, voitte ottaa meihin yhteyttä, laittaa viestiä ja sitten katsotaan, mikä olisi paras vaihtoehto teidän yritykselle ja laitetaan se pyöriin ja laittaa teille rahaa kassaan. Näkemiin.